Oh. Morjesta! Tänään mulla on Kukirin G2 Master tuplamoottorinen sähköpotkulauta ja mä aion esitellä sen teille tänään, joten selvitetään, että saako 900 eurolla oikeasti edes vastinetta rahoille, kun ostaa tämmöisen Kiinan sähköpotkulaudan, ja sitten selvitetään vähän, että onko Kukirin merkkinä edes oikeasti luotettava, joten hyppää mun messiin, lähdetään vähän ajelee ja mä esittelen teille tän uuden siistin sähköpotkulaudan. Okei, ja heti ensimmäisenä on hyvä muistutuksena toimii se, että tämähän on, vaikka tää on Kiina sähköpotkulauta, niin tämähän tulee tosiaan Euroopan varastolta, mikä tarkoittaa sitä, että tässä on ilmaiset postitukset, eikä siihen myöskään kuulu siis mitään alveja tai muita tulleja tai muita semmoisia kustannuksia. Eli se on ihan vaan sen hintainen, eli se maksaa 900 euroa ja 900 eurolla sä saat sen himaan asti. Mutta toihan on aika mielenkiintoinen. Tuossa on 52 voltin 20,8 amperitunnin akku. Eli se on vähän yli semmoinen 1 kilowattitunti akkukapasiteettia, jos ollaan tarkkoja, niin 1048 wattituntia. Ja mukana tulee 2 amperin laturi. No, mun mielestä se latausaika on vähän liian pitkä sillä 2 amperin latauksella. Sehän tarkoittaa, että se olisi noin 10 tuntia ihan tyhjästä täyteen, mutta harvoin se oikeasti on, sä vedät lautaa ihan tyhjäksi asti. Et varmaan sen normaali latausaika tulee olemaan varmaan noin 6 tunnin luokkaa. Ja tosiaan siellä ne viimeiset latauspykälät siellä ihan päässä, niin ne on kans aika hitaita, niin en mä tiedä. Ei sillä välttämättä niin hirveästi lisää toimintasädettä saa. Mutta joka tapauksessa, niin koska tuossa on ton hyvän kokoinen akku, niin toimintasädettä sanoisin, että noin 25 kilometriä tunnissa, niin mitäkään mä sanoisin, joku 80 kilometriä mä voisin lähteä olettaa. Se tarkoittaisi, että se olisi noin 13 wattituntia kautta kilometri, mikä mun mielestä kyllä kuulostaa suhteellisen realistiselta. Toi rullaa kuitenkin hyvin. Toki siihen vaikuttaa nimenomaan tosi paljon esimerkiksi kuskin paino, ympäristö missä ajetaan, tuulen vastuskin voi vaikuttaa yllättävänkin paljon. Eli ottaen ne huomioon, niin siinä voit saada enemmän, voit saada vähemmän toimintasädettä, mutta koska tuossa on tuplamoottorit, niin jos sä isket niin kuin molemmat moottorit ja ajat ihan täysiä, niin musta tuntuu, että sä voit saada sen tyhjäksi jopa joku 35-30 kilometriä. Se tosiaan syö todella paljon enemmän sähköä, kun sä isket ne molemmat moottorit ja pistät hanaa pohjaan. Mutta siis tuoltahan löytyy suoravetomoottorit, ne on 1000 wattin tehoisia ja ne on paritettu tommosilla 10 tuuman kokoisilla 255/80 renkailla ja se on ehkä aavistukseen tommosen maastoon taettavalla kuviolla, joka soveltuu myös tommoseen asfalttiajoon mun mielestä ihan hyvinkin. Hiekkateillä saa hyvin pitoa, mutta jos se hiekan laatu alkaa olla vähän semmoista karheampaa ja isompaa, niin sit se voi olla vähän hankalaa, koska toi rengas koko kuitenkin on sen verran pieni, että en mä tuolla välttämättä ihan semmoiseen niin kuin, no, nämä mökkitiet on ihan ok ajaa, mutta jos ne on just hiekotettu, laitettu uudet hiekat siihen päälle, niin se voi vähän kyllä hazardia ajella siinä. Kiinnitä tosiaan huomiota kans siihen, että kun sä vedät tuplavedolla, että ihan oikeesti se eturengas ei lähde vetää siitä alta, koska siinä on tosi paljon vääntöä, että varovaisuutta sen kanssa. Vaihdetaan maisemaa, nämä hyttyset näköjään taas tulee tänne. Tää on tiiäks, mä oon vähän taas kutsissa, niin nää on näitä huonoja puolia. Ainakin tää grippi tässä dekissä tuntuu hyvältä. Tässä takana on tämmönen jalalle astuin, niin siitä saa hyvin tilaa. Ja tässähän siis mahtuu kyllä seisoo tälleen. Mulla on 4,2,5 koon kengät, niin ihan hyvin mahtuu tässä. Ja jos mä oon pelkästään tässä dekin puolella, niin mahtuu tälleenkin seisomaan. Ja sitten yleensä kyllä on yksi jalka tosiaan tuolla takana tuossa jalka-astuimella. Mun mielestä sit saa hyvin pitoa kyllä ehdottomasti. Ja saa paljon helpommin niinku hallittua tätä lautaa tiukoissakin mutkissa. Mutta kuten sanottu, niin tuplamoottorilla niin ei kyllä hirveästi ole asiaa vetää mutkia kovaa. Lähtee pito alta. Mutta kyllä mä oikeasti suosittelen kans katsomaan ton moottorin ja
ylipäätänsä tämän dekin saumojen vesitiivistykset, koska näissä nyt voi olla se, että niissä ei välttämättä ole ihan parhaimmat vesitiivistykset, niin mun mielestä ne on ylipäätänsä ihan kaikissa sähköpotkulaudoissa ihan hyvä tsekkaa ennen kuin sä lähdet sitten enemmän ajelemaan sateisille keleille. Siinä ei kauaa mene ja se on nopeata ja halpaa, niin miksi sä et niin tekis. Sateella ajaessa, niin tästähän löytyy kuitenkin lokasuojat, eli sun päälle nyt ei ihan hirveästi pitäisi roiskua vettä. Tuosta edestä näyttää hyvän pituiselta, takaltakin ihan ok. Mä en oikein niin kuin ymmärrä, että siinä on semmoinen pieni lovi. siinä on 2 erillistä lokasuojaa ja sitten siinä välissä on semmoinen pieni paikka, mistä voi lentää, että mä en niinku tiedä sitten. Nyt on ollut sen verran hyvät säät, niin mä en ole päässyt kokeilemaan sitä. Ja sitten vähän annan kyllä noottia siitä, että noista lokasuojista on semmoiset pienet, vähän niinku reijät tehty siihen, että siis sieltä voi lentää suoraa rapaa tonne jouseen. Ja musta tuntuu, että se ei kyllä nyt ainakaan paranna sitä jousen elinikää. Et mun mielestä kyllä vähän tyhmä design-päätös siinä puolessa. Jousituksesta kuitenkin puheen ollen, niin se tuntuu ehkä parhaimmalta sopivalta justiin tommoseen kaupunkiajoon. Ja sitähän saa siis periaatteessa modifioitua, noita jousiahan saa kyllä ostettua esimerkiksi AliExpressistä ja sitten on netissä kyllä pitäisi olla aika paljon erilaisia vaihtoehtoja justiin. Katot vaan sen jousen koon ja silleen, niin sitten periaatteessa pitäisi löytää aika helposti niin kuin nimenomaan sun omaan painoon sopivaa jousitusta. Toki tää menee vähän semmoisen hifistelyn puolelle, että jos mä lähden niin kuin vaan sanoa, että kenen kokoisille tää niin kuin tämmöisenä vakiona sopii, niin musta tuntuu, että se on aika anteeksi antava kuitenkin, koska se on jousi, niin tavallaan se kompressoituu silleen aika lineaarisesti. Niin siinä mielessä se on ihan jees, että mulle mä oon semmonen, mitä mä painan? 65, 75, what the hell, en tiedä. Jotain sinne päin painan kuitenkin, niin mulle tuntuu hyvältä. Mä uskoisin, että vielä menee sinne 80-90 kilogrammaan. Siinä 100 kilos musta tuntuu, että se voi olla, että se on ihan ok. Mä en oikein siinä vaiheessa enää osaa sanoa, että miltä se sit siinä tuntuu. Joten jos joku on siinä 100 kilon tai yli ja sulla on kukirinilauta, niin ihmeessä käy kommentoimassa. Mua kiinnostaa kuulla, että sopiiko tämmöiset jousitukset sit sulle vai alkaako se tuntua liian pehmeältä tai tuntuuko se menee pohjaan. Jätä ihmeessä kommenttia, niin voidaan sitten jakaa muillekin tätä tietoa eteenpäin. Tällähän on toi taittomekanismi. Se on tämmöisenä periaatteessa pyöritysmekanismilla, eli tätä niin kuin pyöritetään, sieltä tulee tommonen paksu metallibiitti periaatteessa irti tuolta välistä. Tää on kyllä ehdottomasti vankimmasta päästä. Ja sitten vedetään tosta tommoista vipua pitkin ja sitten se taittuu tonne. Ja täällä on tämmönen pieni koukku, mikä sitten pitää asettaa tonne takajalkaan. Tämähän painaa siis 33 kiloa, no kyllä se 33 kilolta ihan ehdottomasti tuntuukin, ettei tää mitenkään niinku kevyimmästä päästä sähköpotkulautoja oo. Tässä en usko siis, että tää missään nimessä katkeisi tosta taittomekanismista, kuten esimerkiksi E-Wayn laudat katkee. Älkää jumaliste ostako niitä E-Wayn-lautoja, ne on ihan kasa paskaa oikeesti. Ne on hengenvaarallisia. Niistä katkee tankoja ihan non-stoppina. Niissä on, siis ne on ihan hirveitä lautoja. Älkää ostako niitä. Oikeesti. Okei. Pieni räntti, mutta oikeesti mua ärsyttää ne E-Way-laudat, koska ne on ihan oikeesti edestä keskeltä. Sieltähän löytyy myös sitten se näyttö. Sieltä näkyy kilometrit tunnissa isolla selkeällä. Sitten näkyy akun varaus semmoisina pykälinä ja myös voltteina. Eli oikeesti se toimintasädettä on suhteellisen helppo kyllä arvioida tolla. Eli siitä mä ehdottomasti tykkään. Sitten näkyy avustustaso. Niitä on yhteensä 3 siinä. Ehkä toivoisin, että niistä olisi enemmän, mutta tää on ehkä tullut enemmän sieltä sähköpyörämaailmasta sitten, koska on tottunut, että niitä on oikeasti aina joku 5 tai jopa että ehkä 9, mutta usein laudoissa tosiaan on vaan 3. Ne ei ole varsinaisia avustustasoja, vaan ne on nimenomaan niin kuin nopeusrajoituksia vaan. Jos sulla on molemmat moottorit päällä, ja sä menet 3 teholla, niin toi kulkee yli 60 kilometriä tunnissa. Se on ihan järkyttävä nopeus noin pienelle laudalle kuitenkin. En ole ihan varma, mitä mieltä mä oikein siitä oon, että toi kulkee niin kovaa, koska
mun mielestä toi on todella pelottavaa jo yli 40 vauhdeissa, että se menee vielä siitä yli 20 kilometriä tunnissa päälle, niin on kyllä, en tiedä, saa olla aika hurja pää, jos tuolla haluaa tykitellä vähän kovempaa vielä. Ja niistä, mitä siinä näytössä vielä siis näkyy, niin siinä näkyy noi vilkut, onko sulla vilkut päällä, onko valot päällä, ja sitten näkyy kokonaiskilometrimäärä ja matkamittari periaatteessa, eli siitä lähtien, kun sä oot sen laudan startannut ja siihen asti, mihin sä oot ajanut, niin se näkyy siinä sitten kans. Mikä on ihan kiva, pysyy aina kärryillä just, että kuinka paljon sitä onkaan tullut ajettua, niin toimintasetelin arviointi nimenomaan on ehkä se kaikista haastavinta tämmöisillä sähköpotkulaudoilla, koska sulla ei ole tavallaan sitten mitään keinoa oikein välttämättä enää avustaa, jos akku ikinä loppuu kesken. Mutta nyt kun se on tehty noin helpoksi se toimintasetelin arviointi, niin mä en usko, että kenelläkään pitäisi loppua akku varsinaisesti kesken ajon. Sieltä löytyy myös toi peukalokaasu, mikä tuntuu itse asiassa yllättävänkin hyvältä. Mä oon aina vähän tommonen peukalokaasu-fani, erityisesti sähköpotkulaudoissa, mutta pakko kyllä vähän sanoa sitä, että erityisesti jos sä haluaisit ajaa tuolla sähköpotkulaudolla hitaasti, niin se ei ole mitenkään ihan hirveän lineaarinen se peukalokaasu. Et siinä on niinku, en mä tiedä mitäkään mä sanoisin, siinä tuntuu, että siinä on jonkin verran sitä säätövaraa, mutta kyllä se silti tuntuu, että se on vähän semmoinen tek, että se selkeästi heti haluaa alkaa kiihdyttää niihin tavallaan, koska se on niinku nopeuteen perustuva se kaasu, eli jos sä painat sen ihan täysin, niin se olettaa, että sä haluat mennä 100% siitä maksiminopeudesta, jos on puolesvälissä, niin se haluaa mennä mahdollisimman nopeasti 50% maksiminopeudesta, eli tavallaan se tekee siitä vähän sen töks fiiliksen siihen kaasuun. Okei, sitä on kyllä silleen niin kuin yli 10 kilometriä tunnissa nopeuksissa sitä on parempi säätää, mutta just nimenomaan näissä ehkä kaupunkiajoissa, jos joudut vähän silleen neppailemaan, ja varsinkin jos sä vedät tuplamoottorilla, niin herranjestas se on aika vaikeat mun mielestä tehty. Tältä näyttää, jos mä yritän vetää tuplamoottorilla niin kuin hitaasti. Kyllä sen saa niinku, nyt menee jo 15 kilsaa tunnissa, että niinku 10 kilsaa tunnissa on niinku aika itse. Se on niinku aika pienestä, niinku tosi pienestä kiinni ja sit se on heti ja tosi nopeasti tulee vauhtia. Et 30, 40, 45 ja sit mä kuolen jo. Lähdetään pienelle ajelulle. Mä vähän selostan vielä tossa, että onko tää Kukirin oikeesti niinku luotettava merkki ja nimenomaan onko mun mielestä tässä 900 eurossa oikeasti edes vastinetta tälle rahoille? Kysymyshän kuuluu, että saatko sä rahoille vastinetta, kun sä ostat tämmösen 900 euron sähköpotkulaudan? No, ottaen huomioon, että se Kukirin G2 Maxi, missä on vain yksi moottori siellä takana, niin maksaa 150 euroa vähemmän, niin joo, on tässä silleen ihan hyvää vastinetta rahoille, eli sä saat jonkin verran isomman akkukapasiteetin kuin siinä Maxissa. Sitten sä saat tosiaan sen toisen moottorin, mutta en mä tiedä kyllä. Mä en oikein silti aina näe noita tuplamoottorin hyötyjä tämmöisessä sähköpotkulaudassa. Mä ajan nyt yhdellä moottorilla ja mitä? 40. Niin eikö se nyt mukaan riitä? Niinku oikeesti. Et, mun mielestä siitä ylöspäin niin alkaa menee tämmöisellä näinkin pienen laudalta. Aika saman kokoinen kuitenkin kuin se G2 Maxi. Et en mä oikeastaan tiedä, mä en ehkä itse maksaisi kyllä 150 ekstraa siitä, koska mä en itse käyttäisi sitä tuplamoottoria hirveästi. Ja sit siinä on kans sekin, että kun se on tuplamoottorinen, niin 2000 wattin moottoria tarkoittaa sitä, että se kuuluu L1E-B-ajoneuvoluokkaan, mikä tarkoittaa sitä, että periaatteessa tällä ei saisi ajaa, kun se pitäisi niin kuin rekisteröidä, tyyppi hyväksyä ja kaikkea muut semmoista, mikä on käytännössä tehty mahdottomaksi. Kiitoksia tästä Suomen lakien, niin en mä tiedä, onko siinä sitten niinku ihan hirveästi järkeä. Niin jos mä näytän tästä teille, eli mä laitan tuplamoottorin päälle. Tää on vielä itse asiassa aika hyväskin kunnossa tämmöstä hiekkatietä, niin sutii vielä niinku 30 kilometrin tunnissa asti, niin
en mä kyllä tiedä, haluaisinko mä, niinku, että se oikeesti vie niin paljon pitoa tosta eturenkaalta pois, että se tekee tosta ajamisesta ihan erilaista. Että siinä pitää olla mun mielestä pitää olla aika hyvä ajamaan ihan oikeesti sähköpotkulaudalla, että sä voit ostaa edessä tuplamoottorista lautaa, niin mun on pakko sanoa, mä en kyllä tätä ostaisi. Mä mieluummin ostaisin sen G2, G2 Maxin kuin tän. Eli, you know. Ja sitten tähän perään, niin onko Kukirin luotettava merkki? No tää oli itse asiassa aika vaikea kysymys. Mä en tiedä miksi mä esitän itselleni nämä vaikeat kysymyksiä. Sitten mä jäin miettimään sitä, että okei, miten määritetään, että mikä on niinku luotettava merkki? Onko se niinku, että no, tuleeko tavara perille? No kyllä, tavara tulee perille. Ihan normaalisti. Onko se sitä, että firma tulee olemaan toiminnassa vielä vuosia? No, Kukirin on ollut valmistajana jo hyvin pitkään, niiltä tulee jatkuvalla syötöllä koko ajan uusia malleja, joten kyllä se vahvasti sillä vaikuttaisi, että ne on ainakin pitkään vielä täällä kehissä. Sitten tosiaan siinä on myös se, että no, onko nämä laudat ylipäätänsä kestäviä? No, jos sä teet ne vesitiivistykset, niin en mä näe mitään syytä, että miksi ei. Toki tuplamoottorisessa sähköpotkulaudassa aina on suurempi riski siihen, että toi jompikumpi moottoreista tai moottorin ohjaimista hajoaa, jos on yksi moottori verrattuna siihen, niin tietenkin siinä on aina, kun on 2 kertaa enemmän komponentteja, niin tietenkin se on tuplasti suurempi riski myös, että ne hajoaa. Kuitenkin kaikki nuo komponentit, mitä tässä on, niin on ihan semmoista peruskauraa, mitä löytyy joka paikasta. Et ei nää missään nimessä ole semmosia osia, mitä sä et niinku saa hankittua sitten vaikka esimerkiksi AliExpressistä tai jostain muualta. Ja sitäkin, että onks niinku lauta pitkäikäinen? No, pitkäikäisyyttähän avustaa justiin se, että kun tuossa on iso akkukapasiteetti, niin siinä myös se, että harvemmin se tulee ajettua aivan tyhjästä ja ladattua aivan täyteen, että kyllä jo pelkästään siinäkin mielessä niin pitäisi olla. Toki tämmöisiin ylämäkiin tää tuplamoottori on ihan jees, niin ei vauhit ainakaan tipu, mutta mä ajan nyt aika kovaa, että en mä tiedä, onko se tarpeellista välttämättä. Niin, mitä muuta oikeastaan liittyy luotettavuuteen? No ehkä se takuaja, tässähän saa vuoden takuut. Ja en mä ainakaan kuullut mitään, että Kukirinilla ei olisi toiminut takuasiat. Tossa oli justiin itse asiassa yksi keissi, missä niinku ne lähetti uuden laudan tilalle, joten kyllä se vaikuttaa siltä, että ne toimii. Tietenkin aina pitää ottaa se varaus, että takuaika-asiat toimii hitaasti. Eli se voi olla justiin jopa kuukaudenkin rumba siinä, niin sen takia mä itse tykkäisin varata vähän niinku extra budjettia nimenomaan siihen, että mä voin itse vaan ostaa varastoon vaikka ylimääräisen moottorin ohjaimen tai vaikka kaasun, koska mun mielestä ne on ihan hyvä olla. Viimeistään sitten kun takuaika loppuu, niin siinä vaiheessa ne on kiva olla jo varoilla, koska moottorin ohjaimet ei mitenkään niinku vanhaksi varsinaisesti mene. Musta tuntuu, että se vastaakin aika lailla kaikkeen, mitä mun tulee nyt mieleen tästä G2 Masterista. Joten jos se kiinnostaa tilaa tämmönen, niin suuntaa Banggoodin sivuille tai mahdollisesti Kukirin omille, mutta sitähän mä en voi tässä ihan hirveästi mainostaa. Joten suuntaa Banggoodin sivuille, käytä sitä koodia, niin sä saat tämmösen vähän halvemmalla. Tästä Kukirin M5 Prosta on tulossa kans video ja sitten siitä G4. Se G4 ehkä on mua eniten kiinnostaa. Joten laita kanavatilauksen ja tutustu mun kanssa näihin hienoihin sähköhärveleihin. Ja nähdään taas seuraavissa videoissa. Ja mä yritän joku päivä opetella keulia, koska ilmeisemmin jostain syystä YouTubessa tykätään keulia. En mä tiedä mikä siinä on. Mä en oikein tajua, niinku, mikä tässä on niin siistiä. Onks joku selostaa mulle kommenteissa? Ei mitään, nähdään seuraavassa. Moro!